Terve kaikki! Täällä on Rowneri Boy. Ja tilanne olisi nyt semmonen, että mä sain itselleni ostettua mopo. Eli nyt voin sanoa, mulla on mopo. On, mahtavaa kyllä. Mut siis juu. Tämmönen Derby Senda motorenkailla. Juu. Ihan okosti on toiminut, ihan hyvin kulkee näin vakiona. Eikä se mitään, kaikki teistä tietää minkälainen Derby on ja juu. Tämmönen. No eiköhän laiteta soundtestiin. Ja niille, ketkä tosiaan kysyy, että onko virittää, niin mä vastasin jo siihen. En. Jos miksi? Mä kerron. Mut siis juu. Laitetaan vähän soundcheckia. Juu. Kun 2-tahtipeli, niin kuin sen kuuluukin. Jep. Mut siis niinku joo. Joku varmaan kysyy vielä, että onko virittää, niin en, koska no siitä vaan saa sakkoa ja vaikka se olisi kyllä ihan vitu jees niin saada tää kulkemaan vähän paremmin, niin kyllä se ihan hyvin kulkee nyttenkin. Semmoista jotain, no en mä tiedä, mittari saattaa heittää vähän, mutta ainakin se on näyttänyt jotain maks 5 suoralla. Että ihan hyvin kulkee. Kaverin kanssa oltiin just teille ajelemassa Juuson, eli mun bändikaverin ja lapsuuden kaverin ja muutenkin hyvän veljen. Niin, mä sen voin sanoa, että kyllä tää Vespan viivoissa niinku, no maksiminopeudeltaan voittaa, mut skootteri kiihtyy paljon nopeammin. Eli mä sanoisin, että niinku pitkällä toi voittaa, mut sit taas lyhyellä, niin kyllä mä sanoisin, että se Vespa on aika kätevä ja muutenkin Vespa on kunnon skootteri ja se on mun kaverin skootteri on vielä jopa, se on tosi hyvän näköinen silleen, kunnon Vespa-piakki on. Itelle ei vaan oikein ehkä niin hyvin sopis tai simmottis. Mä tykkään siitä, että mulla on tommonen supermodi. Se sopii jotenkin mun mielestä mun omaan luonteen tyyliin. Mut joo, ei kai siinä mitään sen kummempia. Kiitos, että katoitte. Meikä oli Rowneri Boy. Ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro. Eikö hetkonen? Niin sit vielä se juttu. Että jotkut teistä saattaa tietääkin, että mun on pitänyt upata tai tehdä semmonen video tästä Turun niinku avausmopomiitistä, joka oli tuossa 22.4. Niin mä oon ollut aika laiska. En oo kauheasti jaksanut editoida sitä. Kyllä mä jonkin verran, mut sit taas niinku minä päivänähän musta tuntui, että se oli ihan mahtava. Mut sitten kun mä vähän tarkemmin vielä funtsin, että ei se mitään kauhean erikoinen mopomiitti ollut. Ihan hyvä oli, ihan jees. Tosi kiva oli mulla ja muuten tämmöstä. Mut ihan perus mopomiittihan se oli, että paljon porukkaa, mut kyllä mä siitä varmaan jotain uppaan kuitenkin, mut niinku, et se saattaa viedä vähän aikaa, koska mulla on nyt kaikkea muuta, tai sit mä yksinkertaisesti vaan jaksa. Jos mulla olisi semmonen fiilis, niin mä en tee sitä, en mä tästä saa oikein mitään rahaakaan, niin silleen. Mut hei, kiitos, että katsoitte tän videon, kiitos, että jaksoitte kuunnella, mitä mulla oli sanottavaa. Ja jos teillä on jotain sanottavaa vielä, niin laittakaapa tonne kommentteihin alas. Ei mulla muuta. Kiitos.